lähdetään tulemaan alaspäin. Stoppia. Siinä mätteen naisten herrat Scott Broxall, William Nelson, Kyle Broxall ja Suomen Toni Heikkilä. Ja Toni Heikkilä pääsee keskiportista lähtemään ja lähtö on oikein hyvä Broxallin välissä kolmantena siihen. Ja ai kun kaatuu siellä ensimmäisellä hyppyrillä. Katsotaan miten pääsee siellä nousemaan ylös sieltä. Ja ruvetaan tässä Dillenen ottamaan kulmalta, ketä hän rupee pukkaamaan tänne näin. Ja Kytsä aloittaa siellä Vucic, siellä rupee. Onko siellä veljekset? Veljekset veivät voitona. Oi. Oliko drilleri? Tässä oli kaikkea mitä alamäkiluistelu hyvä lasku, paljon actionia tossa noin. Ja Toni Heikkilälle isot aplodit. Nuori mies, loistava suoritus. Neljänneksi toinen hyvä Toni. Joka tapauksessa, hyvä Toni. Come on. Pää pystyy. Ja täällä ollaan itse asiassa valitulla alueella Toni Heikkilän kanssa, joka nyt täällä vielä onnittelee top 3. Mutta jos me saadaan Tonilta vielä nopeat kommentit yleisölle täällä tuoreeltaan. Jos mä pääsen täältä välistä, Toni, saadaanko sun nopeat kommentit tuolta? Mitä siellä tapahtuu? Erittäin ensinnäkin onneksi olkoon finaalipaikasta, mutta mitä siellä tapahtuu ylhäällä? Ensimmäisen mahalle. Se tuu vastaamatta. Sä vastaat kun Kimi Räikkönen konsanaan. No, mä kaaduin. Mutta onneksi olkoon Toni Heikkilä. Erittäin hieno suoritus. Suomalainen finaalissa näissä Red Bullin maailmancupin kilpailussa. Hyvät naiset ja herrat. Tää oli huikea finaali. Käydään vielä läpi toi top 3 sieltä topin puolelta. Scott Broxall 1, Kyle Broxall 2 ja sitten Datsu, mikä olikaan 3. Lajiksen yleisö, enää tästä Riders Cup-tapahtumasta on jäljellä palkintojen jaot, josta ensimmäinen suoritetaan naisten sarjan top 3. Ladies and gentlemen, it's about to proceed to the prize giving ceremonies. Hyvä yleisö, seuraa palkintojen jako Lajis 2015 Riders Cup. Ensin naisten sarja. Hyvä yleisö. Women. Kolmas sija, third place. Riders Cup 2015. Vera Tjernus. Toinen sija in the second place of 2015 Riders Cup here in Lajis, Jyväskylä. Ladies and gentlemen, hyvät naiset ja herrat, toinen sija Alice Zen. Ne, jotka alamäkiluistelua seuraa tarkemmin ja tietää naistenkin sarjoista, eivät ylläty tästä, koska voittaja, the winner of 2015 Riders Cup here in Jyväskylä Lajis, from Canada, Jacqueline Leger! Hyvä yleensä, annetaan vielä kerran laikuvat aplodit meidän naisten sarjan top 3. Sitten ei muuta enää kuin pullot auki ja champagnea ruiskuumaan niin kuin konsanaan kilpailulajeissa kuuluu. Can you believe that these girls can actually skate downhill with their skates on? And now they managed to do that. Top 3 of the Women's Riders Cup 2015, Lajis, Finland.
Näin naiset vielä ruiskuttelevat noita voiton champanjoitaan tuossa lavalla. Ottavat huikat niin kuin kuuluukin ja poistuvat sieltä lavalta ja tekevät aplodien kerran tietysti tilaa seuraavaksi miesten sarjan 3 parasta. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen,